BV-restaurants lähti liikkeelle vuonna 2009 kahden kokin unelmasta, Tomi Björk ja Matti Wikberg, yrityksen omistajina, ja tällä hetkellä meillä on 8 ravintolaa Helsingissä. Nyt ollaan Goldfish Cocktailbaarissa, joka on meidän toinen uusista tulokkaista syyskuussa avattu kokonaisuus, joka keskittyy nimenomaisesti koktaileihin. Ja sit lisäksi tässä on Osteriat Caffè Ventuno, joka avattiin samoihin aikoihin. Osteriat Caffè Ventuno perustuu sosiaaliseen syömiseen, niin kuin meillä kaikki ravintolat. Ja mennään tuonne Italian makuihin, eli tarjotaan elämyksellinen makumatka Italiaan. Avarn Securityn kanssa tehdään yhteistyötä turvallisuuspalveluihin liittyen. He tarjoavat meille erilaisia hälytysratkaisuja, turvanappeja, turvakuljetuksia, tämän tyyppisiä asioita, mitkä on meille erittäin tärkeässä roolissa koko liiketoiminnan kannalta. No kyllä se on se kokonaisuus, että pystytään tarjoamaan ja varmistamaan sekä asiakkaille se turvallisuus, että myöskin sitten meidän henkilökunnalle. Jos ajatellaan vaikka rahakuljetuksia, niin ei haluta itse lähteä kuljettamaan suuria summia käteistä yösäilöön, vaan että pystytään hyödyntämään siinä sitten luotettavaa kumppania. Heillä on hyvin laajat ja kattavat turvallisuuspalvelut, mikä meille on tärkeää, koska ravintolatoimialana on sellainen, että tarvitaan hyvin erityyppisiä turvallisuusratkaisuja, pelkkä hälytysjärjestelmä ei riitä. Meidän työntekijät on tosi tärkeitä meille ja totta kai me halutaan varmistaa heidän turvallisuus kaikissa mahdollisissa tilanteissa.